Juhannus aamu. Juhannuspäivän aamu. Aurinko paistaa ja pilviä on kyllä jo valmiina tulla. Joo. Täytyy tuota kukkaa kuvata. Jos joku tietäjä sanoo, että onko se myrkyllinen. En minä meinaa sitä syömään ruveta, mutta minulla on tuo kasvitieto aika hakusessa, että joo, täytyy ottaa siitä videopätkää. Joo, kun tuota leikkasivat, niin tuo nurmikon, niin ne jätti tuommoisen sitten, joo. Kyllä. Se on kohta lusittu tämäkin juhannus. Joo. En tiedä, mitä on tapahtunut tuolla maailmalla. Täytyy nyt ensiksi ottaa tämä ja sitten lähteä vasta hampaita pesemään ja kaikkea muuta semmoista. Joo. Katellaan sitten, jos tähän saadaan jostain musiikkia vielä tähän. Kun leivoset ilmassa leikkiä lyö. Joo, otetaanpas tuosta toisesta reunasta näkyköhän. Kuten monta kertaa on todennut, että tämä on melkoinen rimpula tämä jalusta. Voi hyvää tavat. Joo. Sinne voi jäädä noita heijastuksia noista ikkunoista, mutta ei se mitään. Onkohan tuossa vielä oikealla reunalla tuo yksi kukka? Jäiköhän se äsken tuota. Otetaan siitä. No niin. Kun tuota minä en muista, että mikähän kukka tuo on, mutta jostainkin minä olen saanut päähän, että se on myrkyllinen. Mut lehmät ei siihen kuole. Joo. Mitähän tuolla Huvikummussa on? Nyt onkin hyvä kuvata, kun ei ole kansakunta liikenteessä. Kohta tietysti pölähtää yksi aalto siitä. Mistä tämä tuu nyt poikki ja otetaan tuota Huvikummusta vielä vähän. Joo. Siinä on jotain keltaista ja sinistä kukkoa vielä. Kyllä. Kappale kauneinta Suomea. Joo. Ja mitä tähän jäi sitten käteen tästä juhannuksesta? Ei yhtään mitään. Täytyy katsoa tuolta, mitä on tapahtunut. Joo. Kyllä, pistetään poikki tämä ja meidän juhannuksen jatkoa kaikille.